Jussi Rämälä on kakkoskohteessa 9 Celtics. Se oli Lappeessa viimeksi kakkonen. Joo, se sai hyvän juoksun sisärataa pitkin ja tuli aika sopivasti sitten tiloja siellä loppukurvissa ja se vahvasti kyllä tuli maaliin asti. Se tuli tauolta, onko nousu kunnossa edelleen? No toivottavasti, että kun nyt teki Sammisenkin juoksun kuin Lappeessa, niin se oli kyllä hyvän tuntunen siellä. No nyt on 9 paikka, ainakin selkäjuoksu odotettavissa. Joo, ja aika pitkään tällä pitääkin ajaa selässä mieluummin, että se ei välttämättä kauhean pitkään sitten kiertele, että se, sen puoleen niin paikan pitäisi sopia. Millaiset odotukset? No, rahaa tietysti lähdetään joka kerta hakemaan ja pärjäämään. Tuleeko mitään varustemuutoksia kengitykseen, varusteisiin? Ei, kaikki on ihan samoin. Selvä, ei muuta kuin tuurit matkaan. Kiitos.